No niin, nyt käytetään tuossa Aato. Aato käytetään pesussa ja vielä imuroja tuossa vähän Aattoon. Mitäs täällä nytten tapahtuu? Täällähän ruppeet ihmelunta sataamaan, saatan. No niin, nyt on Aato puhas. Aato on puhas ja... Ai, tuolta ammaan, katsokkeepa nyt. Tuoltahan on lähtenyt maali. Päkki, nyt mä tässä naispuolisten katsojen kanssa niin ottanut minihomekisaa. Että kun kentä löytyy hienon kesäalo, niin hienon minihome. Sähköpostiin voit laittaa niitä kuvia, niin sitten on tarjoja vaikka palaakintona. Mutta tissinoora ei sua tähän ottaa ossa, kun Noorahan vettää heti kuitenkin niin pimpin paljon, niin ei se Noora, niin on liian paha tuo Noora, kun se heti vettää kuitenkin niin pimperät paljon, niin ei sitä tulisi mitään. Sillä vähän peppu pystyssä vaikka siinä, niin ehkä semmonen mukavi ehkä on, näkyy on. Palaakinnos on sitten kuullut, eikö tarroja on palaakinnos. Tarroja tosiaan, niin se on palaakinnos sitten. Tämmönen ajatus tuli tuossa näin päivässä aikaan, tuossa päiväkahvin jälkeen, jos tämmöinen kilpailu. Kyllä! Se on ilma ja pieni. Sinä nyt sillä ruudun toisella puolella, nyt otetaan tämmönen tuijotuskisa. Oletko valmis nyt? Minä voitin! Otetaan vielä yksi kilpailu. Paperisakset kivi. 1, 2 ja... Nyt, tämä on villikortti! Minä voitan tällä peukalolla kaikki. Ja kukas musta sankari se siellä tuli? No niin, on. Käypä se toiselle puolelle. Sinne puolehan se pruuna tuli. Vielähän se hukko on. Tähän multa on kyselty, että mikä mopo mulla on ollut nuorempana, niin mulla oli PV, Suzuki PV. Suzuki on paras mopo. Minun akka ei tainnut ollakaan kuin Suzuki, mutta PVt ja mankeja kaikille. Sitten pappatunturillakin ajoi jotkut. Niitä oli sinne just ihan koulupihassa rivissä nää ensin ja viritettyhän mulla oli se mopo. Tehoputke oli ja 80 pipyttyä ja se on ihme, vaikka se on niin hirveän kovat äänet siinä mopossa, niin ei kertokaan poliisit minua pyssettänyt tai mitä semmoisia. Kyllähän ne aina raatsasi, nehän poliisit teki ihmisiä ratsioita, nehän Jussi ihan tulivat tästä, ne kai tuolta keskusradiosta kuuluttivat aina rekisterinumeroita, kenen pitää mennä pihalle. Ja... Mutta en minä jäänyt ikinä kiinni niistä ja enpä minä tiedä, että olisiko sillä ollut väliä, kun eihän mopokorttia. Silloin kun minä olin nuori, ei silloin tarvinnut mitään mopokorttia ajia. Näin kun lähti vaan ajelemaan, kun 15 täältä. Hello, it's Batman, Harry. I am back now. I have been in very big fight. I have been in fight with the world's dangerous enemies. But I am now back. The enemies was very dangerous. The enemies tried to kill me, but I was fighting. And I have my Batmobile. I have a new weapon. I have a rocket launcher in me. But I be soon back and I will destroy every enemy in this planet. Niin laitetaan nyt semmonen piirustuskisa. Piirustuskisa pystyy ja piirrettä vaikka pottukoira ja tuon logon tai ihan mitä siihen liittyvät ja sitten palakinnos niin kolme hienolta niin sopii 4 tarraa jokkaan.
tuossa valmiina. Valmiina on kolme kirjekuorta ja jokaiselle lähtee 4 tarraa. Kolmelle parhaalle. Minä näytän sitten videolla ne piirustukset ja nui. Mitenhän tämmönen, niin siinä soittaa semmoista pikku touhumista ja näin. Niin, Ja Pottudog, miukumman kuin gmail.com, niin sinne lähetätte ne piirustukset, se on se osoite. Ja maanantaihin asti laitetaan. Siihen asti saa lähetellä niitä ja näin. Ja katsotaan sitten, jos minä siihen vielä, jos on kaikki oikein hienoja, niin voi vielä pari ekstra tuota vuotitakin ottaa siihen. Mutta laitetaan nyt tämmöstä jonkunlaista, niin pystyy, niin sillähän sitä päästään eteenpäin. Nyt sinä olet hypnoosin vallassa. Minä tulen te nytten. Minä kuljen sinun aivoissa tällä hetkellä. Minä olen osa sinusta. Minä olen taikuri.